Ai. Eiköhän sekin täällä taas. Väärin meni, hei. Sanoin, että YouTuben nimeni on Erika Helsinki, mutta eihän se nyt sit olekaan. Eli se on Fit as Hell, okei? Okay? Eli mulla on täällä mun yritys täällä Englannissa, niin menee nimellä Fit as Hell. Mulla on sen kanssa nettisivut, ja ne löytyy osoitteessa fitashell.com, eli fitashell.com, eli yhdellä L-llä, että ihan helvetistä puhuta kuitenkaan, puhutaan Helsingistä niin kuin fiksusti sillai, niin kuin minä, sillai, Erika Helsinki. Joo, siellä, jos haluatte niitä sitten kanssa seuralla niitä blogipostauksia siellä sivustolla, niin tehkää niin ihmeessä, niihin voi subscribe, tilata päivityksiä siellä oikeassa nurkassa, missä nyt sitten oikein onkaan. Ja totta, elikkä siis YouTuben nimi on Fitsel, eikä Helsinki. Meni nyt ihan väärin, että sitten alkuun, mutta ei se mitään. Niin siellä tosiaan sitten englanninkielen taitoa pitää vähän olla, jos haluaa niitä lukea, mutta Facebookista löytää sitten kanssa tosiaan sillä mun omalla nimellä, ja tai siis no täällä, no joo, joka tapauksessa. Ja sitten, jos haluatte laikata, niin löytyy myös Fitzhall The Simple Life. Ja sitten mun niin kuin PT-sivusto on Erika Helsinki Personal Trainer. Niin kuin suomalaistain. Ja meikä sinne. Moi moi! Joo, moi! Terkkoja tutuille!